vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten... Hola, meikäläisen nimi on Jan Laks ja tervetuloa uuteen videoon. Tari, tämä video on... Kesävlog 2022. 24/30. Joo. Nyt se on sitten juhannus on saapunut laitilaan ja... Ja. On ollaan jo käyty juhannusostoksilla ja... Ja. Joo, tänään tulee 2 liveä. Tabletin löytyy, mut ei löydy. En mä kuvaa video. Ah, sori. No, ei se nyt sinne. No, netistä löytyy. Netistä löytyy, joo. Onneks. Joo. Hyvää juhannusta vielä kaikille ja... Ja. Itse asiassa toi chili, mitä mä maistoin tossa, kun hän näin, niin ei se maistunut pahalle, mutta kyllä se aika kuristoi. Makunsa puolesta se kyllä pystyy syömään, mutta se on aika kuristoi. Nyt on sit kiva olla, kun närästää. Nonni. Jos menis on sanoin oma vika. No se oli puolet siitä chilistä. Jos mä olisin se koko chili syönyt, niin sit olisi voinut olla pahempikin se sairastus. Tällainen pikkuinen polte rinnassa. Närästä. Se tästä ohi menee. Onneks toi chili nyt ei oo vaarallista. Noin IP:llä lataukseen. Joo. Mä laitan. Ties mikä auttais närästykseen. Musta maito. Mulla ei maito nyt tällä hetkellä. 190 päivänä uuteen vuoteen. Ei! Striimattu vuosi, yksi vuosi sitten, Jontaloks sytän kesä. Ties miten sä pystyisit tekemään katsojille erikoissisällön. No. Teet kesällä videon pihalla, kun ei ole lunta ja aurinkoista ja teepaita päällä. Ja sit sä sanot siinä videolla, että hyvää joulua kaikille.
Ja sit sä pistät sen ensi esityksen, että se tulee vasta jouluna, se kesäinen video. Sitten se pikkukuva samatti hämynä, että se olisi joku jouluvideo. Sitten kun se video alkoi, niin siellä olisi kisällisetkin auringonlasit päällä, että hyvää joulua kaikille. No niin, nyt ne varmaan tietää, kun toi meni videolle. Niin. Ai miten niin hämy. No Pikku sitten ku. luulisin, että se on jouluvideo, joka on tulossa jouluna. Se tulee ehkä sitten kesällä kuvattu jouluvideo. Vai niin mä tupe run video julkaista ennen Ronin päkkiä. Joo, ehtisit. Mihin vlogikanavalle vai pelikanavalle? Pelikanavalle mun muistaakseni. Koska mä ei myös vlogin kanavalle. Miten sä tiesit ennen Roni Päkkiä sit tuperunnu pelistä? Se taisi ilmoittaa Jaa. videolla. Mut joo, se on moro. Ilo kanava. Hei!